Tervetuloa tänne Itämeren tapahtumaan. Morjes. Itämeren tapahtumaan Kasinorantaa ja Kasinorannan puolesta, kahvila Kasinorannan puolesta oikein kovasti. Tervetuloa ja se, että minkä takia me ollaan täällä, niin Lauttasaari. Me ollaan tossa, meillä on ympärillä Itämerta ja Suomen upeimmat maisemat ja kuten näkyy, niin siinä on laiva lastattu tänään. Tuommoinen punahehkuinen Itämeren laiva. Ja se, että minkä takia se on lastattu nyt punaisella, niin jos me saadaan se upoksiin liittymällä kaikki joukolla, sankoin joukoin Itämeren kummiksi, eli operaatio Merenneito. Ja pienellä panoksella, kun me ryhdytään koko Lauttasaaren porukka siihen hommaan, niin me saadaan tuo laiva oikeasti tuosta eteenpäin. Tämä Maailman luonnonsuojeluliiton WWF:n operaatio Merenneito, sehän tähtää monelta osin Itämeren tilan parantamiseen, rehevöittämiseen, estämiseen, vähentämiseen, onnettomuusvaaran vähentämiseen ja niin edelleen. Ja kuten me kaikki tiedetään, niin Itämerihän on tällainen matala sisämeri, joka on täynnä lahtia ja saaria, ja se on siinä mielessä erityisen haasteellinen silloin, jos jotain sattuu. Ja juuri sen takia sen suojeleminen olisi erityisen tärkeää. Ja täällä meidän Lauttasaaressa on, kuten tässä jo tuli esille, erittäin hieno merellinen luonto. Näillä rannoilla asustaa paljon vesilintuja ja muita eläimiä, ja me emme todellakaan täällä kukaan halua, että nämä rannat pilaantuu jonkun onnettomuuden takia. Eikä kukaan varmaan halua tälläkään uimarannalla nähdä niitä joka kesäisiä sinilevälauttoja. Ja juuri tästä johtuen Lauttasaari-seura tulee myöskin tekemään parhaansa sen puolesta, että nämä meidän rannat ja merialueet säilyy jatkossakin mahdollisimman hyvässä kunnossa ja ettei tänne mikään katastrofaalinen onnettomuus pääsisi tapahtumaan. Kiitos. Erttinen kannatti ellei 90 vuotta sai tämän. Kiitos. Meillä on tässä mun taustalla tänään loimutettu noin 300 annosta loimulohta. Mulla on ollut kapteeni Kattila apurina siellä, kapteeni kokki itse. Mut loimulohi, ihan loistava juttu. Meillä on tänään ollut itse asiassa, todennäköisesti vieraat tulee olemaan vajaa 500. Me ollaan loimutettu 2,5 tunnissa tämä koko setti läpi. Mutta tämä sama juttu tapahtuu oikeasti romanttiselle illallisellekin. Eli juuri teille kahdelle, niin 45 minuuttia takka tulee ääressä, laittaa telineelle ja loimuttaa lohta ja herkuttelee. Kapteeni Kattila kiittää ja Itämeri. Hyväilemistä kaikki hyvä tässä maailmassa. Hyväilemistä nukuttaminen, herättäminen. Hyväilemistä päivän läpi kulkeminen. Illan tuloa epäilemättä. Hyväilemistä kaikki hyvä. Hyväile pitää loitolla pedot ja pelot. Mitä et hyväilemällä saa? Et saa. Sitähän se rakentaminen on. Hyväilemistä, alati hyväilemistä, siementen viskomista oikukkaaseen tuuleen. Jotka tulevat suorinta tietä, saapuvat tyhjin käskin. Jotka ovat koluneet kaikki polut, tulevat kaikki säihkyvin silmin, polvet ruvella. Outoja hedelmiä hauraassa korissaan. Niin se ystäväni on. Niin se ystäväni on, että eksymättä et löydä perille. Tuolla on se meidän sylimme, se meidän rakastettumme, tuo Lahti. Pitäkäämme siitä huolta. Kiitos. Mutta toki me tehdään myös ihan käytännön työtä. Eli muun muassa me viljelijöiden kanssa yhteistyössä rakennetaan maatiloille kosteikkoja,
jotta maatiloilta, pelloilta tuleva ravinnekuormitus vähentyisi. Eli tämä on ihan tällaista konkreettista työtä, mitä me tehdään. Lisäksi me pyritään vaikuttamaan siihen, että kuluttajilla olisi itse mahdollisuus vaikuttaa Itämeren tilaan. Esimerkiksi ihan kulutustottumuksia muuttamalla voi olla suurikin vaikutus tähän Itämeren tilaan. Voi esimerkiksi päättää olla ostamatta fosfaatillisia pesuaineita. Voi suosia luomuruokaa, lähellä tuotettua ruokaa, kasvispainotteista ruokaa. Voi myös esimerkiksi vaikuttaa suoraan Itämeren kalakantoihin käyttämällä ostosreissuilla WWF:n tuottamaa kalaopasta, joka löytyy myös tuolta kahvilan sisäpuolelta, jos kiinnostaa. Kalaoppassa neuvotaan, että mitä kalalajeja kannattaa suosia, mitä kalalajeja kannattaa välttää omassa kulutuksessaan. Eli näitä vaikutusmahdollisuuksia on paljon. Mua ilahduttaa nähdä, miten paljon ihmisiä täällä tänään on. Joskus nämä Itämeren ongelmat tuntuu vähän aika isoilta ja tuntuu siltä, että ehkä itse ei oikein pysty niihin vaikuttamaan. Mutta jos jokainen tekee oman panoksensa Itämeren hyväksi, niin yhdessä me voidaan saada aika isojakin muutoksia aikaiseksi. Voitte vaikuttaa osaltanne myös sillä, että liitytte operaation Merenneidon kummiksi. Sen voi tehdä tuolla kahvilan sisäpuolella. Tai sitten voi käydä osoitteessa www.wwf.fi ja käydä siellä ilmoittautumassa. Sitä kautta voi tukea suoraan meidän Itämeri-työtä. Kiitos siitä, kun tulitte paikan päälle.